Minä olen Heikki Pyhäjoen kirjastosta ja kerron teille nyt Gutenberg.org nimisestä verkkosivustosta, josta löytyy hurjat määrät ilmaiseksi e-kirjoja. Ne on sellaisia kirjoja, joiden tekijänoikeudet on jo rauenneet, eli sieltä löytyy vanhempaa kirjallisuutta, enimmäkseen englannilla ja muilla kielillä, mutta myös paljon suomeksi. Ja näytän teille nyt, kuinka iPhone-puhelimella pystyy helposti lukemaan noita kirjoja. Minulla on asennettuna Bluefire Reader, näkyy tuossa alhaalla oikealla. Sillä on kätevä lukea näitä e-kirjoja. Se on ilmainen sovellus. Mutta mennäänpäs ensinnä tuonne nettiin. Tässä on tämä verkkosivusto. Minun tekisi nyt mieli lukea Juhani Ahon Muistatko teos. Se on Juhani Ahon viimeinen kirja, joka ilmestyi tasan 100 vuotta sitten. Täällä vasemmalla ylhäällä on tämä hakulaatikko. Kirjoitetaan sinne, että Juhani Aho. Ja katsotaanpas, löytyykö. Tuolla on Muistatko. Napsautetaan sitä. Nyt tänne tulee useampia tallennusvaihtoehtoja. Tuo EPUB toimii parhaiten ja mä tallennan sen tuonne Google Drive-kansiooni. Ja tuossa on tuo kolmion muotoinen kuvake, symboli. Painetaan tuosta EPUB with Pictures ja tuosta noin. Ja nyt se menee humpsati sen minun Google Drive-kansioon. Mennään sitten seuraavaksi sinne Driveen katsomaan sitä. Siellähän se on ehti ensimmäisenä. Tuossa tiedostonimen jälkeen on 3 pistettä. Painetaan siitä. Ja haetaan tuolta avataan sovelluksessa. Katsotaanpas, mistä täältä löytyy se Bluefire Reader. Ei ole tässä. Otetaan tuolta nuo 3 pistettä. Jospa se antaisi meille sen Bluefiren. No tuolla lukee, että vie appiin Bluefire Reader. Napsautetaan siitä. Näin, ja nyt me pompattiin tänne lukuohjelmaan, ja tuollahan se nätisti on tuo Ahon teos. Kun hautasi umpeen luotua sen ympärille ryhmittynyt saattoväki, kun yhdestä suusta yhtyi viimeiseen virteen, paisuttaen sen kuin ylös korkeuteen kumpuilevaksi suitsutukseksi, vihlasi rintani katkera kirvelevä tunne, että nyt olin sinut lopullisesti menettänyt.